Juha, se on ensimmäinen Suomen Cupin matsi, kilpailullinen ottelu tälle vuodelle alkamassa. Minkälaiset tuntemukset TPV:n porukassa on näin ottelu alla? No hyvät tuntemukset tietysti, kun ensimmäinen matsi, jossa katsotaan ihan oikeasti, että kumpi se pelin jälkeen voittaa. Ja me suhtaudutaan tähän matsiin silleen, että tämä on meille äärimmäisen hyvä testi siinä, missä mennään. Oman sarjan joukkueen vastassa todennäköisesti kesällä yksi sarjan parhaista joukkueista, niin tänään nähdään, että kuinka hyvin pystytään haastamaan. Onko siellä yhtään hermostuneisuutta ilmassa? Ei ollenkaan. Ei ollenkaan. Viime vuonna oltiin Suomen Cupissa mukana ja silloin oltiin semmoisella fiiliksellä että jätkät oli keräämässä nimmareita ja ottamassa selfieitä. Tänä vuonna me ollaan tultu voittaa, ei meitä hermostuta. Teillä on aika pientä muuttuvuutta ollut joukkueessa ja hyvin pysynyt porukka kasassa. Kerro vähän katselijoille, että minkälainen joukkue TPV tulee tässä kaudella 2019 olemaan. No joo, niin kuin sanoit, meillä on tosiaan pysynyt runko kasassa viimeiset 3 vuotta ja TPV on virallinen nimi ja punakoneena paremmin tunnetaan ja toivottavasti niin tänään yleisö tietää, että mistä se punakoneen nimitys tulee. Mut meillä on äärimmäisen hyvä joukkue, sama joukkue, jolla noustiin viime vuonna plus sitten, että niille pelipaikoille, mille haluttiin, ollaan saatu vahvistukset. Ja jos nyt jotain pitäisi sanoa meidän joukkueesta, niin mä luulen tosiaan, että me tullaan yllättämään tässä sarjassa tosi moni. Vaikka ollaan nousija joukkue, niin ei me olla tultu selviämisestä ja sarjapaikasta taistelemaan, vaan ihan oikeasti menestyy. Mikä on se peli-identiteetti, mistä punakone tullaan tuntemaan tällä kaudella? No samalla jatketaan kuin viime vuonna, eli oman pään kautta pelataan, me puolustetaan todella hyvin joukkueena ja se on varmasti se, me ollaan yhtenäinen joukkue kentällä ja kentän ulkopuolella ja mä luulen, että siitä meidät tunnetaan. Meillä ei ole varmastikaan sarjan paras materiaali, mutta joukkueena me ollaan varmasti parhaasta päästä. Totta kai ne ykköstavoitteet on varmasti siellä ykkösen puolella. Nyt siihen on jonkin aikaa tässä vielä aikaa. Suomen Cup varmaan tulee aika hyvään paikkaan teille. Niin minkälaisia tavoitteita olette asettaneet nimenomaan tähän Suomen Cupin puolelle? No siis me halutaan voittaa jokainen matsi ja menestyä näissä. Ja ei meillä silleen mitään sen suurempia tavoitteita on muuta kuin, että nämä on meille kaikki tärkeitä matseja valmistautumista kauteen, mutta joka matsiin me lähdetään voittaa. Ihan sama kuka tulee vastaan. Minkälaisia pelillisiä asioita valmennusjohto haluaa tänään nähdä kentällä TPS vastaan? No TPS on varmasti ennakkosuosikki. Jos turkulaisilta kysytään jonkun ennakon näinkin, niin siellä ollaan varmaan sitä mieltä, että meidän ei olisi Tampereella kannattanut bussiin nousta ja luovutuksella olisi saatu 3-0 voitto, mutta kyllä mä uskon, että me pystytään paljon parempaan ja varmasti yllätetään tänään monta. Missä on ne pelilliset ratkaisuseikat tässä ottelussa? No TPV varmasti jonkin verran enemmän joutuu puolustuskannalle tässä matsissa kuin TPS. Ja jos se meidän joukkueen yhtenäinen puolustuspeli toimii, niin me saadaan riittävästi paikkoja ja sen lisäksi myös voittaa tämä matsi. Tsemppi pelissä. Yes. Kiitti. Maalisuulla. Ja sitten puolustuslinjassa oikealta. Mauno Sireen oikeana pakkina, toisin kuin grafiikka väittää. Adrian Kovaci ja Tommi Smets toppariparina ja vasempana pakkina Joonas Rantala. Keskialueella 4 linja. Keskustassa Riku Orras, Tomi Ylinen, oikealla laidalla Tuomas Lähdesmäki ja vasemmalla tuori hankinta Arjan Koljahabor. Ja hyökkäyksessä kaksikkona Eetu Räisänen, Topi Järvi. TPS:n kokoonpano otetaan suullisesti täältä selostamasta, kun aivan ei kunnolla ehditä tuohon ennen ottelun alkua. Maalilla Miikka Mujunen, joka nyt taistelee tiukasti tuosta ykkösvahdinnan paikasta tälle kaudelle yhdessä Anton Lepolan kanssa. 4 puolustuslinjan 4-2-3-1 muodostelmassa. Oikeana pakkina tänään Jonni Peräho, joka pelaa numerolla 6. Sami Rähmönen tänään sivussa TPS:n kokoonpanosta. Toppariparina Rasmus Holma, joka kantaa TPS:n kapteenin nauhaa, kun Mika Ääritalolle ensimmäinen paikka aukeamassa. Hyvin kuitenkin punakoneen pelaajat puolustavat Ääritalon pois tilanteesta. Ilmeisesti Jakonen antaa tämän erikoistilanteen. Kyllä vain, sieltä lähtee matalaa palloa jälleen boksiin. Ensimmäisenä punakoneen pelaajat ja nopeasti lähtee avaus. Näin lähtee Topi Järvi iskuun. Peräho on vastassa. Järvi laukoo etukulmaa kohti. Hyvä torjunta Miikka Mujuselta. Se oli maalintekijän yritys. Topi Järvi laukoo matalan laukauksen etukulmaa kohti. Sitten Mundi vaikeuksissa. Siihen pääsee. Siitä lopulta sitten TPS hakee riistoa, kun on puolustukseen Smetsille tulee vähän hiljainen syöttö. Ei onnistu Museakki tehtävässään. TPV avaa pitkällä.
Lähdesmäki pääsee hyökkäys kolmanneksen porteilla palloon käsiksi. Sitten Topi Järvi, vasemmalla laukaus etukulmaa kohti, se on hyvä laukaus, loistava venytys jälleen Miikka Mujuselta. Hieno laukaus Topi Järveltä, joka on oikea jalkainen pelaaja, näyttää siinä, että kyllä Vasurillakin lähtee, jos vain tilaa tarpeeksi annetaan. Ja vierasjoukkueen toinen kulmapotku hetken kuluttua. Hyvä laukaus. TPV:n rajaheitolla jatketaan. Joonas Rantala nakkaa pallon peliin. Takaisin Rantalalle. Ahtaaksi menee ja TPS pääsee siitä riistoon. Näin tulee Joakim Latonen. Nosto ylöspäin. Jakonen pääsee boksiin. Ääritalo vähän jää taakse. Tuo nosto. Latonen laukoo. Ja hienosti siinä tulee Tommi Smith peittämään tuon tilanteen. Siinä oikeastaan ensimmäinen TPS:n varteen otettava maalintekotilanne tähän otteluun. Ja se aukeaa hyvän prässipelin jälkeen. Kausi. Ensimmäinen ottelu käynnissä, niin vielä ei maaleja ole. Harkkapelien maalejahan kukaan ei tunnetusti laske. Latonen pallon takana. Tästä voisi toki suoraakin Vaparia yrittää. Ja Latonen yrittää etukulmaa kohti, ei mene paljoa ohi. Puolisen metriä, Latosen hyvä kuti. Muurin yli ja tippuu kyllä hienosti. Siinä ei Karjanlahti ollut mitenkään erityisen hyvin mielestäni mukana. TPS:lle tähän otteluun toinen kulmapotku. Vierasjoukkueella kulmia on ollut 3 kappaletta. Jakosen pallo hyvin tulee ja siihen se jää elämään. Holma laukoo ja laukoo TPS:n johtoon. Näin kapteeni iskee avausosuman kaudelle 2019. Rasmus Holma ja TPS johtaa tätä ottelua 1-0. Siihen se pallo jää pomppimaan. Ja Holma ei armoa tunne. Hän tällää pallon voimalla takakulmaan. Viime kaudella ei yhtään maalia Veikkausliigassa. Nyt tulee välittömästi sitten vuoden 2019 puolelle ensimmäinen maali. Ja on kyllä komea kääntö kuti. Siinä naksuvat nivelet, kun Holma tällää voimalla ja tarkasti takakulmaan. Toppari pari järjestää tilanteen. Otto Sultsille siihen syöttömerkintä. Perho sieltä otetaan tätä heittoa antamaan sivurajalle. Vajaa 10 minuuttia pelattuna ottelun toista 4-5. Mundi. Kamerunilaisen syöttö eteenpäin. Musaki. Vasurilaukaus, se on tulinen ja loistava on Karjalahden torjunta. Se tulee kyllä kuin tykin suusta tuo laukaus Musakin jalasta. Vasuri helähtää. Näykki pelaa hyvin eteenpäin. Näin tulee sitten Eetu Kolu. Koljahaborin hänen jaloistaan pallo karkaa. Näin jälleen vasempaan laitaan Topi Järvi. Ei ole paitsiossa. Järvi oikea laukaus. Hyvä torjunta Mujuselta. Ja samaan aikaan molemmat joukkueet hakevat seuraavaa vaihtoaan. TPS:ltä Jani Virtanen tulossa kentän puolelle. Katsotaan tuleeko nyt vaihtolupaa tähän vielä ennen kuin kulmapotku pistetään peliin. Kyllä vain. Smets puskee pallon eteenpäin. Lähdesmäki. Ositasvili. Vasemman jalan keskitys. Boksiin tulee. Järvi jatkaa, mutta pallo tulee lopulta sinne aivan laidan seutuville.
Oksanen, vaihtopelaaja, matala keskitys boksiin, Alim Mundi. Siivoaa vain pallon pois omasta päädystään, Espinosa. Ensimmäiset kosketukset palloon, kolumbialainen pelaa sitä hyvin ja TPS:lle aukeaa tästä vastaiskupaikka. Jakonen oikeassa laidassa, Oskari Jakonen yrittää etukulmaan ja laukaus uppoaa etukulmasta sisään, TPS 2-0 johtoon, Oskari Jakonen maalin tekijänä. Ja nyt täytyy kyllä sanoa, että hieman uppoaa helponlaisesti Tuomas Karjanlahden näppien kautta etukulmasta sisään. Paljon on tilaa siinä etukulmassa. Ja sieltä sen tyhjä tila myös löytää Oskari Jakonen, joka viime kaudella 4 maalia Veikkausliigassa pyssytti. Luvattoman helposti tämä laukaus kyllä uppoaa maalin perukoille. Ja TPS ottaa 2 maalin johdon Javenture Areenassa, kun reilu 20 minuuttia vielä peliä jäljellä. Jakosen kauden avausmaale, se on nähty. Hassuttaa kärkikarvaa ja sitten lähtee levitys oikeaan laitaan. Perä-aho ennättää tähän. Jonni Perä-aho. Heinolainen. Heinolaisen puolen vaihto. Se tulee kuin tuleekin Musakille. Sitten lähtee sieltä Perällä nousuun. Hienosti Virtanen. Sitten Espinosa. Eliezer Espinosa. Laukaus lähtee! Aivan niukasti menee sieltä takakulmasta ohi. Kolumbialaiselta kyllä väkevää vääntöä siinä. TPV-puolustusta vastaan. Näin näyttää 22-vuotias kolumbialaisen kärki, että kyllä sieltä voimaa löytyy myös varresta. Virtanen pelaa, Espinosa vääntää siinä kapteeni Tommi Smetsiä vastaan. Sysää miehen syrjään. Ja vielä uudestaan tuo Musakin Rike. Jalat alta. Ja näin varoitusta. Pääsee Musakikin katselemaan. Näykin avaus vasempaan laitaan. Aivan liian pitkä. 3 minuuttia lisäaikaakin jo täynnä. Vielä mennään ainakin tovin verran. Näin katselee myös Purjanotas kellonsa. Pilli soi pari kertaa päättämisen merkiksi. Ja näin Turun palloseuran ja Tampereen palloveikkojen punakoneen välinen ottelu. Se on päättynyt 2-0 numeroihin. TPS:n maaleista vastaavat tänään Rasmus Holma aivan avauspuolikkaan lopussa. Ja toisella jaksolla sitten voiton sinetöi Oskari Jakonen laukauksellaan etukulmaan, joten TPS ottaa tänään 3 pistettä. Avaa tämän Suomen Cupin D-lohkon voitolla, puhtaalla voitolla, 2-0 voitolla.